No niin, oikein hyvää iltaa taas tältä talvisesta Peräjärvestä. Näin. Tuolla ulkona nyt oikeasti on vesikeli, mutta täällä on vielä niinku pakkasta. Ja kello on 6. Tänään me lähdetään hakemaan se paskarekka. Melkein nyt saman tien joutais lähteä tuolla mopolla tonne kylälle. Koska meillä on tänään pitkä päivässä, niin kuin oli puhe. Ja saa se latoauto viettyä sinne korjaamolle asti ja sinä menee tosi kavaa, koska se on niin hidas. Hinaata sillä. Ja toiseksi se on tosi iso auto ja se on kaukana, niin se matka kestää varmaan vartin ainakin. Itse hinaata sitten mulle. Niin tuolta vaan jossa liikkeelle. Mistä oli tullut uusi modikin tuonne, katson tuon Nexus-modin huvikseen läpäällä, että onko tullut modeja, niin se oli tullut Hunting-modiin. Ainakin oikeesti niinku laukesin melkein, kun mä näin sen modin. Niinku oikeesti laukesin. Tuli melkein touhutippa lahkeeseen, kun tuo ajattelin, että katoin sitä modin niinku sitä esittelyä. Mikä niin pitää kertoa, että mikä se modi on, niin se luki, että niinku olisi haulikko pelliin tullut. Että niinku modissa tulisi haulikko. Sitten voisi metästää hirviä. Voisi ostaa ammoja niinku. Eli panoksia voisi ostaa haulikon kanssa. Noilta äijältä, että olisi joku uusi äijä tullut tuonne kylälle. Nyt olisi voinut sieniä poimia ja kaikkea tämmöistä. Se oli joku feikki modi vitsi. Joku vähän niinku keräs huomiota siellä. Niinku, hetki ajattelin, että on niinku tulosta tullut niinku maailman paras modi. Miettikää, että voitte metästää tällä haulikolla. Mutta ei. Eipä se onnistunut äijä niinku. Sitä tuli tuolla järveen kiinni, tuolla vene, mutta tuskin tällä jäällä liikkuu. Kyllä se liikkuu. Miten se tällä vittu ajaa jään päälle? Ei mitään helvettiä nyt, hei. Ja ne vettää väärinpäin, eikä on se kiinni täällä. Eikä liiku. Tää ottaa tuo rootto ei tuonne jäähän kiinni, se ei sen takia liiku. Ehkä päivää. Meillä onks nyt kiire, mutta... Hetkinen aikaa kaverin kanssa saa vettä röökkiä. Mulla on jäätynyt tuo... Veneen pohjakin tuonne on jäätynyt veet. Ne tuli tuossa viime pari viikkoa sitten niin paljon tuli yöllä pakkasta, että sä jäätynyt tänne keskelle järveistä, eikä päässy pois. Tämä oli täällä varmaan kuhia onkimassa yöllä tai ottaa matikkaa pilkkimässä yöllä, niin sitten yhtäkkiä jääty järvi umpeen. No, ei voi mitään. Tätä nyt kuvaa kuitenkin, on sen verran hassun näköinen, kun on jäätynyt kiinni tuohon lätäkköön. Silloin aikoinaan, kun tämä peli tuli, niin silloin oli se... Huijatti, että haulikko tullut peliin. Mä etistään vaikka ei ollut mitään haulikkoa. Ja nyt taas sama trolli. Joku teki niin unelmien modi, mutta se ei ollutkaan sitten modi. Että semmonen. Hetki innosta nyt saadaan niinku... Kaikki aikojen modi, mutta ei. Ja niin kun latasin sen, että mä katsoin, että toimiiko, niin ei sitten tulistanut mitään. Se oli jotain kommentteja, että se on joku feikki tai tämmönen. Mutta jatketaan tätä normaali peliä sitten. Ja nyt tuonne kylälle hakemaan rekkaa, sitten pitäis tankata se tuossa Teimon kaupalla. Ei tietenkään varaa maksaa, niin pitää niinku ryöstää polttoainetta, mutta... Voisi jopa laittaa polttoöljyä sinne. Ja toivon, että ei tule tuo tutka sitten. Se on kyllä niin riski sitten, kun mä nyt pelaan kuitenkin legitisti pelaa melkeinpä, niin... Ottaa 80 tonnia sakkoa, se on aika niinku... Riski sitten semmoinen sakko ottaa, tai joutua vankilaan vuodeksi. Elä kaadu, hyvää. Kohta muuten nähdään, onko se rekka tuolla... Onko sekin pöllitty perhänästä laitoksen pihalta. Kyllä on niinku vielä... Ihan hiljaa, täällä on kyllä kello ottaa 7 vasta aamulla. Näin kirkasta taas. Älkää kysykö miksi, en tiedä itekään. Mutta rekka on hyvä. Vihdoinkin saatiin tuo roskalajaa. Peli yksi paskimmista kulkupelistä, mutta pakollinen melkein ollut tämä. Nyt ihan testataan lähteekö se käyntiin, että onko meillä avaimet tähän ees. Eli katsotaan, mistä täällä on virtalukko. Mä en muista itekään, mä oon pelannut niin paljon, mutta en muista missä virtalukko on. Tässä ei nyt tähän taas, tuossa se näköjään on. Lähenee 1400 tuntia, mutta en tiedä missä virtalukko paskarikassa. Kyllä se toimii. Antaa se lämmetä, kun täällä on kuitenkin aika paljon pakkasta, niin... Tämä nyt tarvittaan kyyttiin. Pitäisi melkein viedä kotiin asti sitten. Varmaan kannattaa se lähteä latoauto hinnaamaan, sit hiekkamonta niin kannattaa varmaan ajattaa sitä kylän kautta, tai niin tulla takaisinpäin sitä, että mennä sitä ison tien kautta suurinta reittiä. Koska kuitenkin kun lähtee tuolle pikkutelille, niin se on riski, että se katkii se köys koko ajan, kun mä hinnan saa niin pikkutelille, saa menee se oji ja sitten kukaan köysi menee poikki. Niin mä viimeisessä vaiheessa mä niin tein, kun mä menin helmotin, mä sitten lensin ne autot sinne korjaamulle. Hei, voitko nyt sammua? Mutta kohta on joulu jo. Nyt on 21. päivä jo. Tälleen by the way. Mitä tuo puu vilkuttaa tuolleen? No nyt se liikkuu. Tankki on puolillaan, ei tuo riitä, kun pitää kuitenkin sitä kotiakin varmaan mennä. Tämähän voi jättää kyllä rekaan kylälle melkein. Tulee sitten takaisin ja ajetaan mopolla pois. Koska nyt melkein turha rekkaa vie kotiin asti. Täällä on kuitenkin kaksi niinku kaivoa. Tästä on hyvin matka korjaamolle kahdelle kaivolle. Miksi tämä on näin hidasta? Loviiko mulla on päällä? Joo, näköjään. Laitetaan nyt tähän niinku kuitenkin normaali diiseliä nyt. Meillä on kuitenkin niin iso riski lähteä ison teikka tajamaan. Haluan sakkoja saa. Oliko se pönttö edes? Ei! Totta kai, väärinpäin taas. Kello on vasta 7:30, tuo auki kattoo huoltsikka perään. Mä pitää nukkua tuossa noin mopon kanssa nukuttaa. Näin päin. Jos väistö tuo niinku ikkuna niinku sulasko tässä kuitenkin auto nyt lämpee. Nyt täällä otetaan tämä roska kiinni. Voisi tämä mopo vähän nyt liikkua tästä niinku. Ja eihän se liiku. Näin. Niin saahan nyt tossa unta. Nyt sitä äijä nuku 10 asti. Elää nuku yhtään yli eläkä aliin. Joo, ei tainnut riittää, et voi olla tuumatavas vieläkin 10 sun. Eikä on se, kato perhana kerrankin. Nyt tässä tankattaa käymättä kaupalla. Niin Teimo soittaa, että minä olen käynyt varastamassa. Mistä se tietää? Niin kun perässä niin kuulee, että joku tällä on. Realistista voi kuulla, mutta se olettaa, että joku tulee maksamaan sitten, mutta ei tule se lähteä. Miten se tietää, että mä oon täällä? Mä vähän häippäsen yhtäkkiä, se ei niin näe minua. Nyt tässä kestää tunti, niin palataan taas astiaan, kun tässä nyt selvittää hakemassa latoauto sitten tuolta. Joo, liikkeellä on jotain juttuja, mitä mä voin tehdä tässä. Minähän voin tämän latoauto hinata tuon järven läpi. Tuli mieleen semmonenkin tuosta. Tuosta kun lähdetään, niin ajetaan järven läpi. Sitten siinä niinku joen kohdalla, missä se korjaamaan. Siitähän päästään nopeiten. Eikä päästäkin. Ja suora reitti. En mä kyllä tiedä uppaako. Ei vittu tutka! Onneksi ne tankannut nyt MPÖtä. Nyt saatiin varmaan sakotko mulle vöitä. Mä tuossa laitoin vyöt, mutta eipä se paljon auta. Mä tiesin tämä tästä käy tälleen. Niin tiesin tämä homma. Nyt oltais niinku 60 tonnia köyhempäs mä olisin laittanut väärää ainetta. Nyt kyllä tuo on vaikea välttää, kun on laittu piilonhoukot. Ennen pitää vaan pysty kiertämään tuolta. Tänne periaatteessa nykyäänkin pystyy, mutta mä en tiedä toimiiko se niin hyvin. No kato taas, kyrpä siinä. Joo. Elä aina sakko. Ei vittu! Taitaa olla parempi, että soitat äidillesi ja kysyt, saatko käydä kukkarolla. Joo, vedä käteen siinä vaan. 4,20. Oliko se isompi sakko? Nyt ei tarvi vöitä käyttää, kun mä oon maksanut sakot. Joo, palataan taas nilkki. Tässä onhan saappia nuolasta. Oho, sori! Tulipa kiire pojille. On kahvitauko näköjään. Tää ruokatauko alkaa olla kohta. Tuli kiire pojilla syömään. Nyt on niinku voittaja fiilis kuitenkin, vaikka saatiin sakko, kun kuitenkin 4,20 markkaa, vaikka pieni jos vertaa se, mitä se tulee 60 tonnia, kun on väärää tankattu. Niin kuin dieselveron kierrosta, polttoaineveron kierrosta, niin on aika niinku iso ero siinä kyllä on oikeesti. Tietenkin sehän voi suorittaa vankilassa ja se nyt kipata, kun ei jaksa ole istua, mutta on se vähän tyhmää silti. Tuosta vaan lähtee vähän niinku kiertämistä. Mutta nyt katsotaan, onnistuuko tuo meidän taktiikka. Ne vähän puskee tonne vasemmalle koojaan. Onko tuo mopo niin painava vai? Tässä on riskissä, mä tiedän sen kyllä. Lähdetään tuolla oikomaan järven kautta. Ois vaan niinku helppoa mennä niinku suoraan tavallaan. Tää jäätä pitkä, kun se ei oo niinku mitään riskiä, että se irtoaa se köysistä, että katkee. Eli täällä on niinku noissa potaattu lato löytö. Siellä se on niinku näytöllä hiekkamontulla, hiekkakuopalla. Eikö se nyt tuo ole se paras vai toiseksi paras? Mä en nyt tiedä kumpiko tuo. Jos nyt saa peräpäästä ottaa, mä keitä nyt pakitella. Silti nyt pitää mun pakittaa kyllä joo. Otas viksuja kommentteja, kun ymmärrän mitään itekään. Eikä nyt tuo ehkä riitä. Se kyllä valuuttaa nyt. Jää se tuohon hyvin pitää kakkäri kyllä, no niin. Ja tuo riittää. Täältä nyt kiinni. Tämä nyt latolöytö on meille kultakin arvokkaampi. Tällä maksetaan Teimolle velat, tällä maksetaan satanen sakot. Se ollaan tonni jo köyhempiä. Vaikka ei sitä hankannut täyttä tankkia, mä tänne pääse kyytiinkään jaa. Jos mä tuon kakkerin pois, kun äijä kävelee tällä montulla. Antaa nyt valua vähän, niin päästään kyytiin. Tulee joku äijä, niin kuin näette. Kiipeitä, näki meitin kiipeä tonne ylös nytte. Jää liian hiekkaamonttu murhaa tällä on. Ei se silti jaksa kiivetä tonne. Nyt meni. Nyt sitten on tärkeää, että pysytään rauhallisena. Nyt ei saa ottaa hommaa kusta. Eihän mulla nyt tässä vähän väärä suuntakin. Mä tänne päin lähden. Nyt tämä jo hikisis tällä niinku nyki tämä auto, rekka. Tuo on niin saakelin painavaa tuo. Tähän nyt meillä on janokki, ei jumalautaa. Onneksi ei välttämättä haittaa tuo määrä. Tämä nyt matka kestää sitten aika kauan. Mutta nyt tänne ei tarvii muuta tehdä kuin tämä viie. Nyt voi tänään vaan saada rahahanat taas auki. Nyt se voi olla se katkito köyskohta, se riittää tätä pikku niinku osumaan, niin se irtoo tuo. Joo, tällä mennään 20. Ja sitten jään kautta, kun mennään, se on riski, että mä pääsen sinne jäälle ees. Kuten kuinka pomppusta maastoa siinä on. Mitä se nyt kello on? Puoli 200. Meillä on 4,5 tuntia aikaa pelissä vielä, niin kun menee korjaamokin, niin sitten on viikonloppu. Niin se on kiinni. Nyt on tosi tärkeää, että tämä saataisiin perille tämä paska. Onko se enää mennä peilistä? On se tulee jo hyvää. Tämä on niinku näin painavaa tämä. Nyt se kiihtyy kalamankin hyvää. Nyt jopa tuntuu auto normaalilta, tämä rekka tuntuu normaalille. Mutta se olisi taas tutkaa, jos mä menisin siitä, mä joutuisin taas puhaltamaan. Ihmettelen, kun tällä äijä veittää tämmöstä niinku romuautoa asfaltilla. Vielä se on kyyvissä, okei. Okay. Nyt kuitenkin se pitää oikoa nyt tästä. Pitäisi jostain löytää tie, miten mä pääsen tonne. Olisiko tuosta? Joo, tästä tasasta. Nyt on vähän niinku... Ai jyrkkää. Elä irtoa köysi, elä irtoa. Nyt tästä päästään suoraan tuonne jäälle. Se on hyvä, mutta... Kestääkö jää sitten? Mä en tiedä. Ei se perissä voi haeta jää ollenkaan, mutta ei sitä tiedä, jos se jotenkin pukittaa tuohon vetteen. Tämä sitten niin olevina on pelimeistä ajanut veteen tämä auto. Okei, ainakin vielä toimii jäällä. Hyvää. On se vähän niin harjoitella ajaa kuitenkin 30. Tämä näkyvyys on niin käytännössä nolla, kun tuossa ei näe mitään. Se äijä vieläkin tuolla tuo piste, se on vieläkin tuolla venneen kyyvissä. Pitäis mä auton siellä läpällä, että ajaa autolla kotiin, poika. Eikö mukaan oikeasti kovempaa pääse? Me laittaa lovit päälle, saan kierroksia tossa. Joo, tämä kannattaa tämä. Ja sitten ei, no eihän tuolla se yhtään. Nyt nousee, hyvä. Tämä onko joku ajas moottorivenneellä melkein. Tää on vähän nyt väärä kurska, tai ajaa niinku tuonne vähän niinku 5 tontunen. Jossain niinku tuollahan se on se, mistä sitten mennään. En mä kyllä yhtään nopeammin kulje täällä. Hetken nousee, se hyytyy tuo mittari. Tai 2.8 mennään tällä hetkellä. Ei no, ei haikkia päälle, perhana. Mutta joo. Palataanpa nyt asti, kun päästään tuonne vähän lähemmäksi. Tämä on vähän tylsää kahto, niin katsotaan kohta. Ja joo, vielä matka jatkuu. Täytyy tässä kohtaa olla semmonen juttu aina, että... Tämä on kyllä varmaan hittaampi kuin tien kautta ajaminen. Täytyy sanoa suoraan. Koska tässä matkallisesti oli hyvempi matka, mutta... Tässä mennään alle 30. Iso tien kautta kuitenkin... Pitää ainakin päästä jotain 60 vähintään tuolla. Asfaltilla menemään, niin mä en nyt tiedä, että mä oikeesti... Tämä on pakko olla hitaampi kuin toisen reiti. Täällä kun näyttää vissi tuossa jäänpäältä vesiikkiin. Ollaan kohta tuossa rannassa kyllä, ollaan niinku perillä tavallaan, mutta... Se on kuitenkin aika pitkälle ajanut, kun pelissä kello on jo kohta 1. On kyllä tuo aurinko nousu vai lasku? Laitetaan laskee aurinkoja. Joo, tänne alaspäin. Tuossa on näette, mutta onko se on heitä mitään jäätä ollenkaan? Menipä pimmeeksi. Hei, onko tässä jäätä? Onko vettänyt jään päällä vai onko jotain lauttaa, että onko se niinku sulaa tuo? Mä en ole nimittäin täällä käynyt tämän modin kanssa. Toisen modin kanssa on käynyt, mutta... Eikö heti ohjelmaa käynyt täällä? Ei se pitäisi olla jäässä, se on rannat on muistaakseni vaan sulaat. Mutta pääsikö mä sitten rantaa? Nyt eletään jännittäviä hetkiä kuule tähän. Tuossa ainakin vettä, nyt jännittää, upotaanko läpi vaan ei. Ei upota, okei. Kai tästä päästään sitten. Meillä on sitten yksi osa paha, että miten sitä päästään rantaan siitä sitten mäki ylös. Ei oikeastaan niinku muuta tässä enää matkalla oo. Erettiin kuitenkin hyvin. Tehdään vielä niinku melkein 3 tuntia ja aikaa vielä. Niin, mutta rannassa just tuommoista. En tiedä näettekö, vaan näkyykö sitä eroa, mutta se niinku... Onko sitä enää niinku... Esimerkiksi tuota niinku vaikea tulla tähän jäälle, vaikka jollain mopolla se ottaa niinku tuohon jäähän kiinni sitten. Härski ajaa niinku tämmöstä joen niinku tämmöstä... Huomaa pitkin niinku tunne. Tuossa on selvästi tuommoinen sulaa kohta. Näette, tuossa on niinku tullut jää alle perissä, voisi mennä sukeltamaan. Se vaan nyt tuossa. Sillä se on siltä ottaa. Niinku voisi olla tässä aika sulaa tässä oikeesti. Virtaa vesi, mutta ei oo. Jäässä on perkele. Jos mekin nyt tuosta nousta, tuolla oli jyrkkä tuo. Äläkä törmää siihen. Meilläkö auto enää perässä? Oh, kato, kyllä se onnistu tämä reissu. Kyllä. Huhhuh. Vaikka nyt tylsähän tämä on tämä homma, mutta nyt kyllä jäätiin kiinni. Tylsääkö mikä, mutta... Ja ei, sä voit päästä mäkkeen ylös. Voi saatana. Aha. Kehui niin samantiesti... Mietin tänne ojaan kiinni, voi. Miten se nyt tähän niinku hyytyy tämä kone? Tämä pitäisi kuitenkin lovilla aika paljon jaksaa vettä tämä rekaa. No niin, nyt. Elää kaadu, elää kaadu. Miksi se niinku tälleen menee? Ottaako se mukaan autolla niin pahasti kiinni? Elää kaadu, elää kaadu. Ja näin, ja paskarekka kaatu. Joo, Joo. Niin, sanonko mikään? En sano edes ääneen mikä kevät nyt on. Alkaa vielä se kevät. Joo. Se on melkein nyt pakko tästä nostaa tällä monilla, kun en mä se muuten pääse eteenpäin. Mutta voihan tässä niinku... Nauraa kyllä voi. On taas niin naurettava homma tämä... Vekaan poistaa niinku tämä auton loppumatka. Mä kehu, että olipa helppo. Saman tien tämä paska jää tähän kiinni. Nyt mä katon, mä etin tämän pointin ja mä katon nouseeko tämä tästä. Niinku tonne oija, niinku nyt taas. Ne ei jaksa vettää tästä ollenkaan. Mikä tää nyt vaipaa? No kuitenkin nyt... Mutta oli jäässä totta. Tässä on nyt liukkaus päällä, kun mä niin jäin tämä rinne sitten. Ja paska, rekka kaatui. Joo, nyt mulla meni hermot. Nyt meni hermot. Nyt meni hermot, mä vien loppumatkan kyllä kantamalla tuosta. Ja nyt saa sitä niinku tässä mielenterveyttä ja teen tälleen. Mä voin katsoa, tässä oliko nyt sprintata, vaan mä lentää sen tuonne. Mä sprinttaan, niin mä monistaa tämä auto sitten. Joo, ja tämmönen. Sen 5 sekuntia aikaisin kehuin, niin samantien alkoi alamäkiin. Kaikki meni ihan päin persestä tuossa sitten sen jälkeen. Joo, terve. Elää yhtään avoppaita. Hei, lapaiset mut, hei. Hyvät lapaiset on. Joo, kyllä mä sulle maksan näistä ihan hyvin. 3,2 tonnia tuosta. Mulla tuli niinku hyvää palkkaa. Nuo kamaat nyt jää tuonne. Tää nyt ihan tahallinen tuonne, että mä sitten ensi jakso jotain oikeesti kääntää tuo niinku legitisti tuosta pois. Katsotaan pallaako hermot vaan. Ei mikään tulla... Joku UFO, niinku varjo meni tuosta, kauhea varjo. Tuollakin menee. Ei mitään niinku pilviäkään liiku. Haista paska. Mutta palataan ensi jakso sitten. On oikein niin kova huipennus heti alkuun, saanko rekka oikein päin vai ei. Näyt vaan, että mä nyt vein tähän oikeesti, kun mä haluan tuon rahat oikeesti. Sen verran huija, sit lakas peliikkiin. Haista paska. Rekka on vaikea kääntöä. No tämä on niinku radar-boosteri. Miksi ei oo paal-boosteri? Pallien murskaaja. Noniin, joo. Hyvää joulualkua kaikille ja jatkuu huomenna videot ja jatkuu myös sitten varmaan koko viikon jouluaattonakin tulemaan summerkaarit, että mä winterkaari normaalisti. Koska joulu on kuitenkin kotona ainakin nämä alut tästä nämä alkupyhät, niin eipä niinku oo muuta tekemistä kuin laittaa winterkaaria tai ottaa peliä. Mutta kiitoksia ja palauttaa. Se on hyvää yötä ja hei hei.